asia, josta varsinkin aikaisemmin puhuttiin taidepuolella paljonkin, on tämä, että kuka on taiteilija? Kuka saa itseään kutsua taiteilijaksi ja mikä tekee taiteilija? No, mulla on tietenkin tähän vain oma näkemys, koska mun mielestä sitä ei voi mitenkään täysin konkreettisesti määrittää, vaan ihmisillä on vain näkemyksiä, mikä sen määrittää, kuka on taiteilija. Ensinnäkin mun mielestä se, että jollakin on taidekoulutus, ei tee ihmisestä vielä taiteilijaa. Se tarkoittaa vaan sitä, että sillä on tuntemusta taiteeseen ja taiteen tekemiseen, mutta se ei tarkoita sitä, että hän olisi taiteilija sisimmissään. No, onko sitten taiteilija ihan kuka tahansa, joka rupeaa maalaamaan tai piirtämään? Ei ole. Koska silloinkin sitä voi lähestyä pelkästään tekniikan kautta. Niin, että se, että joku maalaa tai piirtää, ei tee vielä ihmisestä taiteilijaa. No, mikä se sitten on? Mikä tekee ihmisestä taiteilija minun näkemykseni mukaan? Minun mielestä se on persoona- ja identiteettikysymys. Että kuka on todella taiteilija. Mun mielestä taiteilijoita on hyvinkin monilla eri aloilla. Ja mun mielestä taiteen tekemiseen liittyy halu löytää uutta, luoda jotain semmoista, mitä kukaan muu ei ole aikaisemmin tehnyt, käyttänyt, julkistanut samalla tavalla kuin sinä. Eli semmoinen uteliaisuuden, luovuuden elementti siihen liittyy. Se ei liity siihen, että mitä sä teet, onko sulla maalaat sä, piirret sä, teet sä elokuvaa, teet sä kirjaa, teet sä ihan mitä vaan. Se ei liity siihen, vaan se liittyy siihen, että miten sä sen teet, mistä lähtökohdista, mikä on sun tavoite. Tuotko sä niitä asioita niin kuin aidosti sun sisimmästä tähän ulkomaailmaan? Esimerkiksi mä sanon, että mä rakastan räppäri 6ix9inea sen takia, että mun mielestä hän ei ole muusikko, hän ei ole räppäri, hän on taiteilija. Koska hän on todellakin niin kuin luonut jotakin uutta siihen skeneen, missä hän työskentelee. Ja se on mulle semmoinen ultimaattinen merkki siitä, että on taiteilija, kun on luonut jotain uutta. Ottanut riskejä ja tehnyt, niin kuin, toiminut oman sydämensä mukaan. Mun mielestä se tarkoittaa ihmisessä sitä, että silloin todellakin on taiteilija. Siinä on tietty luova hulluus, uuden kokeilu ja tavoittelu, niin silloin sä oot taiteilija. Ja se luova hulluus on jotain semmoista, mitä sulle ei voi taidekoulussa opettaa. Sulle joko on se sun sisällä, tai sit sulla ei ole. Sitä ei voi saada ulkopuolelta. Se on sisällä. Ja se tekee ihmisestä taiteilijan. Ei mikään muu.